Niin, tämänpäiväinen retki lähtee nyt tonne Raja-Jooseppi suuntaan, sinne joku 50 kilometriä vissiin. Matkaa alle 60 kilsaa kumminkin ja käydään katsoa, jos siellä olisi jotain tulipaikkaa, missä pääsisi makkaraa grillailemaan. Kauhean vähän täällä on lähellä noin kelkkailijoilla mitään makkararillauspaikkoja, mutta jos joku löytyisi, siellä näytti jossain jokivarressa olevan jonkunnäköinen laavu ja tulipaikka lähellä kelkkareittiä, että ehkä se osuu siihen kohdalle. Se nähdään siellä. Keli on suhteellisen hyvä. Inarilappiin luvattiin kyllä niin vähän lumisateitakin jopa, mutta nyt toistaiseksi paistaa pienen harsa takaa aurinko ja ihan kiva lähteä. Viisi kilsaa on mökiltä tultu nyt. Tosin siinä oli vähän kiertoteitä. Ei oo ihan suoraa sieltä. Kiertoteitä aika paljon. Löytyyhän se vihdoin ja viime tää tulipaikka. Rupes olla jo nälkä. 80 kilsaa tullu ajeltua ja takki märkä ja tulipaikka löytynyt, ruvetaan grillaa makkaraa.
148 kilsaa. Vasen polvi huutaa hoosiannaa. Ai helvetti. Silloin kun mä löin kelka jumii tän pahasti, niin kolhei sitä johonkin tohon kelka-astinlautoihin tai suksiin, mihin lienee. Niin pirukipeä tuo lumpi on ollut. Niin, mutta oli ihan reissu. Eikö tää on hyvä päättää tähän? Nyt sauna lämpeämään ja ruokaa naamariin. Oli ihan reissu. Melkoinen reissu kyllä, ettei voi muut sanoa. 148 kilometriä tuli matkaa ja siellä Inarijärvellä tuli käytyä siellä Lapileuku takapihalla pyörähdettyä ja sitten tuotiin vallan lentokentä kautta takaisin. Raja Jooseppiin piti lähteä, mutta olisi pikkasen eri suunta. Se oli niin kamalas kunnossa se Raja Jooseppin reitti, ei viittinyt yksi lähteä sinne, että sinne kun olisi kelka upottanut, niin siellä olisi ollut. Tiedä yhtään millaisia kenttiä sun muuta. Nyt on väsynyt. Ei voi muut sanoa. Oli kyllä aika rankka reissu ja kahden makkaraa ja pillimehun voimilla siellä tuli vedettyä. Mutta mökillä nyt sauna lämpeämään ja rentoutua.